Ensimmäisinä Ilomantsin vuosinani 1960-luvun lopulla asuin erämaan laidalla. Kivivaaran rajavartioasema oli lännestä pistävän tiepahasen päässä. Siitä pohjoiseen ja itään oli ainoastaan käveltäviä tai kaksipyöräisellä keploteltavia polkuja. Nyt on tuo erämaa kutistunut ainakin Suomelle kuuluvalta osalta. Hoskonkankaan, Laamansalon ja Tepposenvaaran ympäristöt ikimetsineen on hakattu aukeiksi tarkasti valtakunnan rajaa myöten. Kankaat on syväaurattu, suot ojitettu ja kaiken kattaa tiheäsilmäinen metsäautoteiden verkosto. Kumipyörillä ja rekkojen laveteilla ovat matkanneet tasalatvaiset petäiköt, kelohongat ja korpikuusikot etelän asutuskeskuksia rikastuttamaan. Niille ovat tehneet seuraa kovin monet korpikylien asukkaat, metsätyömiehet ja heidän jälkeläisensä. Siitä on mieleni onnellinen, että sain kuljeskella ennen tuhoa tuossa miljoonien hehtaarien erämaassa. Tosin sen vähäisessä, suomenpuoleisessa osassa. Koko se alue, kun lähdettiin Lähdevaarasta, ne oli hakkaamattomia alueita. Niihin ei ollut koskettu, ei minun elinaikana. Ja se oli kyllä kaunista paikkaa. Pitkä petäjikkö, semmoinen, mitenkä paljon ne nyt halka sieltä on, semmoisia 4-50 senttisiä petäjiä, suoria punarunkoisia petäjiä ja sitten tasainen pohja. Ja varsinkin mä muistan semmoisia päiviä, kun aurinko paistoi sinne, niin kuin ne säteet, auringon säteet sinne maahan tuli sieltä niin kuin se hongikon läpi. Niin se oli jotenkin jännä mieleen, se oli kyllä kaunista. Mä ajattelin sumuinen ilma semmoinen, niin se oli jotenkin ihan semmoisen satumetsän toi mieleen. Tämä on minun ikään kanssa, että ei koskaan tule vissiin näkemään sellaista, mutta tämä järvipolku oli aikanaan. Että se on ensin synkkä, tai miten nyt sanotaan, sellainen kuusikko valtava. Sitten tuo suonotkelma siinä, sitten on sellaista vähän sekavehkää, sitten on aho. Sellainen joku 200-300 metriä, 200 metriä. Sitten tuli haavikko, ei ollut kuin haapaa, ihan haapaa kasvu. Joku pieni kuusen taimiselle. Taas tuli toinen aho, ihan niin kuin raja oli, eikä mitään. Ja sitten taas kun mentiin järven likelle, niin se oli taas täyttä kuusta ja mäntyy siellä joku seassa. Se on hienon näköistä, se muistan tosiaan. Se muistaa moni, kuka on liikkunut täällä. Et se on sitä aikaa, että ei voi verrata nyt näitä. Jos ajatellaan silloin lapsena, niin sitähän piti niin kuin tietyllä tavalla omanaan. Ei, niin kuin, että ei sillä keinoin, että niin kuin sitä omistan. Eihän sitä lapsena omistana yhtään mitään, eikä se tuntunut, että tämä on minun niin kuin omistuksessa. Mutta sen tajus, että se on kaunis. Siellä oli erittäin mukava liikkua. Ja se oli niin kuin oma satumetsä. Että se oli semmoinen alue. Kotipolku kulki päivän hiekkaan, siellä me uitiin kesäisin. Se oli niin valkoinen se hiekka. Ja kirkas vesi oli. Paljon näitä petäjiä, ne oli kaunis se kangas, oli semmoinen kaunis polku siinä mäntyjen välissä ja aina sitä lapsenakin ihaili niitä sitä kanervikkoa siellä kankalla tässä ja näitä mäntyjä, että miten ne on tosi uljaan näköisiä siinä. -luvun lopulla
jossakin vaiheessa silloin, en muista vuosilukua, mutta kuitenkin niin lakkaan mennessä tultiin tielle. Se oli työnnetty jollakin mehtäkoneella ihan vain työntämällä työnnetty, niin kuin se pintakerros ja hiekka oli tullut siellä niin kuin näkyville. Ja me tultiin siihen tien päähän. Se on niitä karmeimpia kokemuksia. Ja sitä toivottiin, että sen tietäkö, että se ei, niin kuin, ei enempää tule. Että sitten tuudittauduttiin siihen uskoon, että se on se ainut tie, joka tehdään. Että sen enempää ei tehdäkään. Mutta eihän se, niitähän ruvettiin vain työntämään niitä teitä, että se oli kuin joku bakteeri, joka niin kuin levisi ja levisi ja levisi ja alkoi joka kankaalle olla jonkunlaista tietä. Ja niinhän siinä sitten kävi, että sieltä puut kaajettiin ja sitten vielä kynnettiinkin se silleen, että niin kuin raastettiin. Voisi sanoa, niin kuin tuossa taanoin mainitsi, että se on niin kuin kaunis jalokivi olisi säretty pinnaltansa. Kun sitä koskettiin, sitä metsäpohjaa, sitä maastoa siellä. Että sieltä niin kuin hävitettiin kaikki se, mikä on joskus ollut kaunista ja pysyvää ja arvokasta. Eiköhän se tuhoaminen siihen loppunut. Sitten tietenkin metsäautoteillä on tarkoitus, minkä takia se tehdään sinne. Sitten alettiin tehdä aukkohakkuita. Vepsän kankaat oli semmoiset, että siinä oli vepsän ympärillä semmoinen pitkä petäjikkö ollut koko ympärystä. Ja sitten yksi kaunis kerta, kun sinne mentiin, niin oikein piti seisoa ja miettiä, että onko tämä todella vepsä. Siitä oli otettu se puusto kaikki ympäriltä pois ihan järveen myöten ja kynnetty ne alueet. Että jossain vaiheessa sitten on tullut mieleen se, että olisi ollut helpompi, että ne kaikki kankaat olisi otettu kerralla tyhjäksi. Nyt siellä on jatkuvasti tehdään näitä aukkoja pikkuhiljaa sinne asti tietenkin, kun ne kaikki on otettu pois. Joskus vielä aikaisemmin, kun sitten tänne pienet saarekkeet vielä jätettiin kaatamatta, niin minä joskus tuolle mäen päälle nousin ja katselin, että vielä ihan semmoinen pieni kapea näkökenttä siellä on vielä sitä entistä metsäaluetta. Että ihan niin kuin sielu lepäsi siellä ja sai niin kuin semmoisen sielun rauhan siinä katsellessansa sitä aluetta. Mutta ei mennyt monta vuotta, kun sekin kaadettiin sieltä pois. Ja sitten se kaikki oli mennyt. Polut on hävinnyt, ne polut jo tästä Salojen poikki oman metän ja yhtiöiden mettiin. Ne oli hyvät Jalonkin sai kouluunkin, kun tuolta. Jopa mentiin soihen poikki avojalon. Lehmät kulki samoja reittiä, lampaat kulki, ne on soilla. Savon järvipolut, nyt kun kattelee, niin ei tämä on muuttunut sikäli, että nyt on tuolla aukkeita, kun nyhvään harvesterit tekee työn tuossa. Aukkeita tehdään vähän mielestä liian paljon. Mun on vaan tuossa, kun kulkee tuo järvitie, joka on tuttu Kalajahan-tie. Tuntuu aina, kun ei pysty poikkeamaan niin paljon risuut, just kun se myllertää tämä harvesteri ihmetellä pitää, että se ei jossakin tekee sen paremman jäljen, mutta mitä minä täällä on katsonut, niin ne on valtavat, että sieltä marjastajat ja yleensä kuka nyt liikkuu metässä, ei sitä paljon hirveän lähteä niitä aukkoja. Ei pääse, tai jos pääsee, niin siellä saa polvillaan. Ja moni muu asia on niin kuin soitten ojitukset ja kaikki on niin kuin suot on hävinnyt ja koko se lapsuuden se semmoinen tunnelma ja se, että minkä näköistä se on, niin kaikki oikeastaan on hävinnyt.
Polut on hävinnä, maisema on murjottu, kaikki se on hävinnyt. Että se on niin kuin yksi semmoinen aikajakso niin kuin on hävitetty ja häviää joka tapauksessa. Eikä sitä takaisin saa. Kyllähän se tietyllä tavalla niin kuin tuskallista on, että joku sukupolvi aina tuhoaa jonkun asian. Että miksi ei ihmisen järki sano, jotta sitä voisi niin kuin säilyttää ja niin kuin seuraavalle sukupolvelle. Ei aina tarvitsisi aloittaa alusta. Niinhän tuollakin. Nyt kun se on tuhottu tämän sukupolven aikaan, ehditään tämä alue tuhota. Ottaa siis loputti puut sieltä pois. Se vie sen 100 vuotta ennen kuin se on entisellään. Ja sitä ei tiedä, onko se koskaan entisellään, koska nythän otetaan aina nuorempia ja nuorempia puita koneilla pois. Hirveältä tuntuu, kun ajattelee. Se on vaan ikävä, että se mies polven saa tuossa olla, että ennen kuin ne siellä kunnon pohja tulee ja kunnon mehtää, niin kun ne siitä pääsee puuta ottamaan. Ja sittenkin se pohja, niin se ei ole vielä sellainen, että maapohja tulee. Se vie vielä oman aikansa, vaikka se mätänee ja tassaantuu. Ei se ole sellainen niin kuin se luonnon tilassa, kun on myllertänyt tuolle. Tämmöiset metsäalueet, ne merkitsevät ihmiselle niin paljon. Että ihminen, joka on syntynyt ja kasvanut tänne metsän keskelle, niin se antaa sille niin suuren arvon, että se on niin kuin henkinen pääomakin osaltaan tämä metsä ja maasto ja kaikki, mitä se sisältää. Se on iäksi mennyt. Kun se näkee nyt, niin se muistaa joka kerta, että minkä näköinen se oli silloin, kun siihen ei oltu koskettu. Ja se suututtaa. Aukkeita ei kannata ollenkaan. Eikä ole pakko, niin kuin jossain tilanteessa on ollut, kun nykyisin tehdään valtavan suuri. Monta hehtaaria lyövään ihan sellaista, että nämä on setettävä kylvety pois, että se villa-alue on. Voisi jossakin olla semmoista aluetta, että mihin ei metsäautoteitä tehtäisi, että olisi ihmisillä mahdollisuus kävellä siellä ja katsella ja hiljentyä ja olla hetki yksin luonnon kanssa, metsän kanssa, kuunnella luonnon ääniä, metsän ääniä ja olla osa sitä luontoa, metsää ja kaikkea sitä kaikkeutta, mikä siinä metsissä, kankailla, vaaroilla on. Kyllä siinä olisi niin kuin jälkipolville halunnut jättää tuon alueen semmoisena, että ja miten mukava olisi niin kuin kertoa, kulkea ja kertoa sitten, että tässä tapahtui tämmöistä ja tämmöistä. Ja sitten, että ne olisi nähnyt sen saman kauneuden, mitä me nähtiin lapsena. Että se olisi niin kuin ollut tärkeää, mutta ei mahdollista näköjään. Melkein jossain, jos näkee jotain kaunista, niin sen tietää, että se on kohta hävitetty. Ei siihen kiinny ennen sillä keinoin.